Haista paska. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Vitu murkku. Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä? Paino helvetti. Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän romusan kanssa tänne riehumaan? Voi hyvää tähän poikkoon. Sinulle ei perkele myöhä mitään, mutta maksaa sinullekin. Voi vittujen kevät! Ei sinulla tai ihan varroa olla näihin kaikkiin. Haista vittu! Kah, no ehto möllykkätä sinullekin. Hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sille vähän lihaa kirvestä? Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Haista vittu! Ai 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 ai.
näet sinä perkele kolle, on se Werner. Painu helvettiin. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Mene säkin kotiis. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Painu vittuu, saatana. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei oo kyllä kulta, mikä täällä kiiltää. Kyllä se on ehkä optimismi ja haaveet, mitkä sulla niinku kiiltää, että toi auto ei ainakaan. Miten sä niinku kehtaat valittaa, että sulle ei ole rahaa, kun katsoo tota sun autos, mitä sä yrität korjata? Kyllähän tossa, kun ostat vähän Jeesus-teipiä ja spreimaaliin, niin se on ihan käyvä peli. Juhota toi mun ferkku lainaa, mut hei muista, siinä on pikkasen enemmän niinku sitä pollea kuin tossa sun rakkineessa. On se tarkkana sen kaasupolkimen kanssa, osaat sä automaatilla muuten ajaa. Painu helvettiin. No ehto möllykkä tää sinullekin. Sä oot kyllä yks kyrvän syy. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sitä vähän lihaa kirvestä? Mene säkin kotiin. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei.
Mene säkin kotiis. Moro, se fleetari täältä korjaamolta. Mene vittuu. Vitun mulkku. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Hei, en kato, en mä korjaa mopoja. Ei ku, YKK, ne, ei, kyllä se varmaan auto on. Mä katsoin, että se on mopo ensin. Joo. Sori, ei mitään. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Painu helvettiin. Ai, sopiiko se jonkun muun? Onkaan sisältö? Vai tuleeko sieltä karvas?
Jaha, tuletko sinäkin turrottamaan sun... Kyllä, sinun se on noin nuoret miehet ihan miehen otteet, kun on kaljaa juon. Isä sanoi kestää se kuin mies. Eihän sijaan perään sanottu, kun itsestään Ei,